Jyväskylä, Hipposhalli, monitoimitalo, mulla on Hipposhalli. Ihan mielenkiintoinen päivä tiedossa, niin piti ottaa kamera taas mukaan. Pyydettiin tänne hallikisoihin valojäniksen käyttäjäksi. Lupasin siihen hommaan, niin tässä on 3 000 ja sitten 800 juoksuja tänään ja huomenna. Oliko 1 500 sitten, niin saan käynnistellä sitä valojänistä, laittaa se ajaa siihen oikein ja näin poispäin. Se on ihan luvallista nykyään käyttää valojänistä. Hallikisossa tosiaan on mahdollisuus, kun on rakennettu ne valot siihen maahan. Mennään tänne hallille sisälle ja katsotaan, kuvailen siellä ja teen videota tästä päivästä. Hipposhalli. Tuttua tutumpi paikka noin muuten kyllä, että täällä treeneissä pari kertaa viikossa tuleekin käytyä. Salakorven myyntipiste heti tässä ensimmäisenä. Kun katsoo vähän mitä täällä on myynnissä, en tiedä, ehkä myöhemmin. Meininki on aikamoinen, paljon porukkaa ja näin poispäin. Tää kahvit juoda tossa jossain vaiheessa ja muuta. Mulla on lähtöpaikka tuolla. Se tunnin verran vielä aikaa tuohon ensimmäiseen juoksuun, niin kerkee kahvitkin juomaan tässä aika hyvin. Ja hakee sen laite ja valmistautua sitten muuten päivän juoksuihin. Kalikratia. Muut, Teemu. Ilmoittaudun Teemu töihin yhteen tehtävään valojäniksen käyttäjäksi. Se on valmiina jo. Ei ole valmiina laitettu. Niin, johto kiinni vaan. Joo, kyllä. Joo, selvä. Tunti aikaa, että ei hirvetä kiirettä ole. Ja Nummelalta saat varmaan ne ajaa. Joo, tai sit vai Esalta. No joku. Niin joku sen ilmoittaa kuitenkin. Niin. Täällä on hyvät näkymät tonne päivää. Joo, suoraan YouTubeen pääset. Kannattaa miettiä mitä sanoo. No ei vaan. Tulin valojänistä käyttämään. Niinhän se olikin. Oletko käyttänyt? No nyt joo, toi Hanhisen Jaakko näytti mulle torstaina. Niin. En oo käyttänyt, mutta se opasti mua. Toivottavasti menee oikein. Kyllä mä luulen osaavani käyttää. Joo, onneksi ei ole Suomen parhaita vai onko? Niin. Toki oikein pitää mennä, mutta ei ole niin isoja paineita sitten. Menossa. Aitajuoksut tuli justiinsa valmiiksi. Kaarteet nostetaan seuraavaksi. Ja vajaan 20 minuutin päästä reilu, niin on toi 3 000 juoksu sitten. Pitää siirtyä tuonne valojäniksen käyttäjäksi. Kolmiloikka menossa. Sitten on korkeushyppy. En tiedä onko muita lajeja tällä hetkellä, mutta tuolla päin näkyy suoritukset. Pituus on tässä ihan tässä niinku pari metrin päässä, mutta täytyy siirtyä tonne radan puolelle sitten. Hyvissä ajoin vaan, niin näkyy, että on paljon jäniksen käyttäjäkin ilmestynyt. Saatu toi johto sitten kiinni vielä tuonne oikeaan paikkaan, niin sitten rupesi virta kulkemaan. Hanhisen Jaakko tosiaan torstaina näytti, että miten tää toimii. Pitäisi olla toi pistoke vapaana. Toivottavasti on vähän muutakin laitetta nimittäin tuossa samassa pistokkeessa, mutta käytynä
lauantai-päivän osalta. Ilmeisesti ihan hyvin sujuu, oli noin 800 metrin juoksu tuossa vielä lopussa. Niitä oli 4+3 erää, eli enempi kuin niitä 3 000 eriä. Ja niitä oli yhdet kumpiakin, miesten ja naisten. Ja vielä pimeätä, kello on 20:05. Joo, että ihan hyvä keli on, mutta tämmönen päivä hallilla ja huomenna uudestaan sitten tonnivitosia, niin sitten sitä valoja niistä käyttämään. Tehdään video taas pitkästä aikaa tällä uudella Action Insta 360 kameralla ja näin poispäin. Sitten videon teko tänään tai huomenna. Moro! Hyvä. Hyvä pojat, hyvin menee. Hyvä Anssi. Jaksa. Hyvä Anssi, menee hyvin. Vaari, paina vain. Viimeinen kilometri. Mustalle tulee myös 2:55. Paina, hyvin menee, hyvä. Kaksi kierrosta saa maaliin. Hyvä, kahden kierroksen kiri, hyvä. Hyvä Anssi, vielä jaksaa, kaksi kiekkaa. Kyllä vähän väsähtiin lopussa, mutta no ei maan mitään.